vakuuttavaa. PPS ei kerta kaikkiaan saanut oikein mitään aikaiseksi. Oli kaksi aivan eri tason joukkuetta kyllä kentällä, se täytyy sanoa. Tässä vielä uudelleen tuo pallo, ja noin siinä käy. Paha aloituksen vastaanotto Hassi Petri Haloselta, ja pallo hihaa nostosta suoraan katsomoon. Pieni palaveri molempien joukkueiden valmentajat Kutila ja Rike Heinonen pitävät puhuttelut omille joukkueilleen. Sen jälkeen sitten alkaa toinen erä. Runkosarjassa nämä joukkueet pelasivat syksyllä siten, että tässä hallissa iskuvolley voitti PPS suoraan 3-0, mutta Eurohallissa Helsingissä PPS puolestaan voitti iskun 3-2, joten runkosarjassa voitot menivät 1-1. Tämän mitallisarjan ensimmäinen, siis tuo Helsingin ottelu, on myöskin pelattu. Siellä PPS pisti kovin hanttiin, mutta hävisi 2-3. Ja nyt pelataan sitten tämän mitallisarjan jälkimmäinen ottelu. PPS:llä on sikälikin epäedullinen sarja tästä eteenpäin mitallisarjassa, että sillä on tämän jälkeen vielä 2 vierasottelua. Iskuvolleilla on pari kotiottelua, sitten vierasottelu Raisio Loimoa vastaan, ja jos iskuvollei tämän ja sitten sen seuraavan vierasottelu voittaa, niin se on kyllä aika vahvoilla voittamaan mitallisarjan ja ottamaan ykköspaikan ja kotisali edun tuon ensimmäisen välieräottelun. Siitä se on kiinni. Välieräistähän mennään 3 voitolla SM-finaaliin, siis pelataan menetelmällä paras 5. Ja Suomen mestaruus ratkeaa myöskin aikanaan paras 5 menetelmällä 3 otteluvoitolla. SM-pronssi ratkeaa paras 3, eli 2 otteluvoitolla. PPS:n, tämän sinivalkoisen joukkueen, paras sijoitus SM-sarjassa on viime kauden 4. tilaa, jolloin se oli pronssiottelussa Etelä-Kuopion Ilvestä vastaan, mutta hävisi molemmat ottelut ja Eki otti pronssia. Loimuhan vei Suomen mestaruuden suoraan Varkauden Tarmosta otteluvoitoin 3-0, ja ainoa kunnon finaali oli se pitkä TV-ottelu, jossa meidän yli 2 tunnin lähetysaika, mikä ei riittänyt, jossa sitten Varkauden Tarmo aika rammalla miehistöllä kuitenkin pisti hanttiin, mutta Loimu voitti senkin ottelun 3-2 ja vei Suomen mestaruuden. Ja Etelä-Kuopion Ilves pronssia, ja PPS parhaalla mestaruussarjan uralla sijoituksella oli sitten 4. Ja sama monotoninen jyskytys jatkuu Tanskana Iskulionilla, ja Artsi Mäkinen, 39-vuotias passarikonkari Vammalasta, on aloittajan paikalla. 0-0, toinen erä vauhdissa. Oi voi, Divan aloituksen vastaanotto lipsuu, ja siihen ei tarvitse kuin vähän kädellä läpsäyttää, niin sinne menee 1-0. Mäkinen jatkaa. 20 vuotta mestaruussarjassa. Alle 20-vuotiaana nuorukaisena hän oli ensimmäisen kerran 1970 jo mestaruussarjan peleissä mukana. Iskulenti leveäksi, 2-0. Ei oikein hyvää lentopalloilua ainakaan vielä tässä vaiheessa. Diva, Markku Mäkinen. Pitkään viipyy Haapasalo ilmassa. Oikein tuollainen viivyttävä iskulyönti ja pamauttaa kenttään. Aloituksen vaihto. Ja Pekka Eira, joka on Alahärmän miehiä. Tunnen tämän Eiran Pekan aivan pikkupojasta lähtien. Terveisiä vain sinne molempiin Härmiin. Aloituksen vaihto ja Jussi Heimo. Ja se oli kentässä se pallo, ei siinä mitään. Divan kädet kyllä välissä, mutta liian myöhään. Pallo oli jo kentässä ja tämä ei ole mitään pomppopalloa. 3-0, Heino jatkaa. Mäkinen, Haapasalo. Ja ottaa tuonne väliverhoon, joka on rullattu sähkömoottorilla tuonne katorajaan. Siihen väliverhoon napsahtaa palloa ja aloituksen vaihto. 0-3, PPS vaihtaa sitä ennen. 12, Jyrki Tauon pois tilalle. Numero 4, Mika Lekkerimäki. Lekkerimäki pelasi aikoinaan myöskin Jyväskylässä. Jyväskylän Kirin joukkuessa on sen verran tuo tuttu tuo nimi. Heino nosti, Mäkinen takapassi. Ja sitten siellä oli valehyökkäystä ja oikea hyökkäystä sinne meni. Nätti kuvio, oikein mallikas. Torjunta otettiin liian aikaisesti ylös ja kakkosyökkäjä iski. Jevgeni Shumov. Eira nosti, Markku Mäkinen, ja isku lyönti Divalta ja onnistuu. Järvistä ja
Tanskalla vastaan, mutta sinne meni vain eturessun pallo. Ja 3-1, 3-0 on tilanne ja Lekkerimäki. Schumann nosti ja nopeaa keskeltä. Ei yhtään miestä torjunnassa, ei ainoatakaan. Mäkinen ei ehtinyt myöskään Haapasalo. Tuossa ottelun alussa, kun kyselin Kutilalta, että kumpi tulee passariksi, ykköspassari Arto Mäkinen vai kakkospassari Kovulainen, niin hän sanoi, että kyllä ainakin aluksi tulee Arto Mäkinen, nimittäin Mäkinen on sen verran juonikkaampi matalan passipelin ystävä, ja sitä ei ainakaan edellisessä ottelussa oikein PPS ole saanut kiinni, ja ei näytä saavan kiinni tälläkään kertaa, ja PPSn aikalisä tilanteessa 4-0. Rike Heinonen otti joukkueelleen aika lisää. Niin se pitää nousta helvetin hyvin, että saadaan toi bateri pelattua tuolta. Ei huono. Ja Aleksi on täällä nopeassa silloin kun nousee. Ane. Mutta hei. Voittakaa nyt saada vähän niinku sellaista pientä liikettä aina. Aika alistunut oli, mitenkin alistunutta tekstiä. Ei ihmekään. Vaikea tilanne poille, se täytyy tietysti ymmärtää. Ja kun valmentaja vielä sanoo, että koittakaahan pojat saa pientä liikettä aikaiseksi mestaruussarjan mitallisarjan ottelussa, niin sehän on tietysti jo kovasti sanottu, mutta mitäpä siinä oikein muutakaan voi. Tasoero on kyllä ollut tällä hetkellä liian suuri verrattuna niihin aikaisempiin otteluihin, mitä nämä joukkueet ovat pelanneet. Mutta toivotaan, että PPS:n peli tästä lähtee irtoamaan. Tällä hetkellä se on aika lailla alamaissa. Ehkä poikia henkisesti rasittaa se eilisiltainen ikävä tappio pitkän raatamisen jälkeen. 15-17 viidennessä erässä Varkauden Tarmolle ja koko ottelu 2-3. Jälleen pallo menee iskuvolleille ja Kaitsu Mattila. Tilanne 4-0 toisessa erässä. Hyvä lyönti. Oikein mukavan tuollaisen vartalokaaren ottaa tuo Mika Haapasalo ja sitten hän niin kuin leijuu ja viivyttää tuota iskulyöntiä ja onnistuu jälleen. Aleksei Diva, Moskovan Dynamon miehiä, mutta aika pahasti jalka vaivainen, hänen toisen jalkansa akillesjänne on hiukan repeytynyt kantaluusta ja se vaikeuttaa miehen peliä. Mutta on mukana. Jälleen aloituksen vaihto ja Jarmo Tanskala 4-0. Siitä Tanskalla aloitus, Diva nostaa hiukan vaikeuksia, koska passari ei saanut palloa, Eira passasi ja Kärkkänen onnistui iskulyönnissään. Aloituksen vaihto ja passari Markku Mäkinen, joukkueen kapteeni, Kuusankosken Puhdista tullut kaveri, 23 vuotta, 1,82 m, aloittajan paikalla. Tilanne 0-4, hyppyaloitusten miehiä ja antoi vaikea, mutta verkkoonsa sipaisee 2.43 korkeudella verkkonauhaan. Aloituksen vaihtoa ja passarikollega Mäkinen toisellakin puolella, Artsi Mäkinen. Aikaisemmin tämän iskuvolleen huippuhetkinä passarina oli, tai rantapelkän iskun passarina, Häiri Timo Kenakkala, joka tällä hetkellä pelailee Oulun seudulta kerätyssä kovassa porukassa Ettassa, joka johtaa tuota noususarjaa, jossa pelaa kahden ykköslohkon kuusi joukkuetta, kummankin ykköslohkon kolme parasta, ja sitten näitä mestaruussarjan runkosarjan 7. ja 8. joukkue, eli Lahden Kimmo ja Hesa, jolle taitaa tulla lähtö mestaruussarjasta, siltä näyttää. Kärkkäinen, Mäkinen, Eira löi. Eira tulee uudelleen ja iskee uudelleen ja onnistuu. Eira hankki pallon joukkueelleen ja pääsi aloittamaan. Tilanne kuitenkin 0-6. Ja Härmämies pistää pallon peliin. Heino, Mäkinen, Schumov. Schumov Diva. Diva sai pallon käsivarsille ja katseli siellä, että siellä kollega pisti kovan toiselta puolelta ja sinne meni. Aloituksen vaihto ja aloittajan paikalla Jussi Heino, 19 vuotta, 1,95 m. Tulevaisuuden huippulentopalloilija varmasti. Iskulyönti mainostauluihin ja nyt siellä menee aika pahasti Haapasalo toiselle puolelle, mutta ei onneksi astu kenenkään jalan päälle. Sehän on tuo viheläinen tilanne, että siinä herkästi nilkat pyörähtävät. Näin kävi Vammalaa vastaan harjoitusottelussa Tolvaselle, joka ei muuten tällä hetkellä ole kentällä, tuo Jari Tolvanen, jolla on myöskin Suomen mestaruus pari vuoden takaa Rantaperkiön iskussa. 0-7 ja Kärkkäinen. Heino nostaa nyt jatkuvasti ja Schumo pistää palloa kenttään, mutta ei mennyt. Uutta tulee, nyt tulee laidasta. Mattila kääntää poikki kentän ja iskee leveäksi, mutta
Seppo Kuusela näyttää, että pallo otti numero